vasta olet pukkissa! Ho, joulupukin kuumalinja. Kuka siellä soittelee? No Juhani! No ollaanko sitä oltu kilttejä tänä vuonna? Totta kai! No mitäs Juhani haluaisi joululahjaksi? No, tietysti uusin pleikka. Okay. Ja siut sun yksityiskeikka. Toivon uuden bongin ja seinille pommin ja vallankumouksen Hongkongin. No. Anna Juhanille utsi, niin lähtee jono. Ja Heikki Hursti haluu vapautta lovea ja rauhaa. Eli Freijalle nakki ja Freijalle. Joulua mä toivon. Okay. Joulumuodista hoidon. Postin lakon jatkuvan toivon ja Trumpin uuden maalivoiton. No siinäpäs oli upeita toivomuksia. Kyllä on pikkutontut kertonut pukille, että ollaan oltu tänä vuonna kilttejä. No, olikos jotain muita toivomuksia? No, toivon miehille enemmän valtaa. Ja et naiset seivais kainalokarvat. Poliitikoille enemmän lomaa ja tietysti kolmatta maailmansotaa. Pasko maapallo rikki. Greta Thunberg on typerä hippi, toivon Chloroformin ja metrin siimaa, et Husu Hussein olis vihdoin hyvää joulua. Mä toivon. Vihreät pysykää loitoon, toivon. Saasteta enemmän luontoon ja et Petteri ottais munaa huonoon. No kiitos Juhani soitosta. No eipä mitään. Pistetään lahjat pukin konttiin. Haluaisitko vielä lähettää jollekin terveisiä? No itse asiassa pukki, nyt kun kysyit, niin...